Siirrytään sitten Halinalle osastolle. Tällaista vauhtia eteenpäin ja kyllä siellä taitaa joku muukin on nyt olla kyllä kuin Martat mukana. Martalla on ollut hyvä säkä täällä vähän, täältä Pennon kylässä on saanut seuralaisia mukavasti mukaan. En tiedä onko Martat samaa mieltä, mutta iloinen on meininki siellä ja annetaan oikein isot aplodit tässä pääsuoralla, kun Anne vetää vetolavettia. Loistava aloitus ja saadaan pistäkää ne kännykamerat laulaa ja otetaan kuvia ja tuonne Instagramiin ja Facebookiin saman tien vaikka live-lähetystä, niin kannattaako vetää C-tä vai? Tosiaan parin kertaa on maininnut meidän yhteistyö. DKL kuuluu niihin myös. Mutta nyt alkaa kisa. Liput alkaa olemaan tanassa ja ensimmäinen varsinainen kilpaveto. Bill Ranta ja Fortson Super Major. No niin, se oli suutari. Ja alle 30 metrin eka veto, niin sitä ei mitata. Ensimmäinen kisaveto Ville Rantaa, Fortson Super Major. Vihreä lippu. Ja veto on liikkeellä. Jouni Kirkki, valmet 665. Kalle Ranta lähtee liikkeelle, aika hiljakseen tulee, mutta pääsee tuon alun kriittisen vaiheen ylittäjä. Koville ottaa, mutta vähän kevyempikin on kone. Tulikohan yli 30? Katsotaan.
Kallella on uusinta yritys. Katsotaan mitenkä nyt. Savut on yhtä komea kuin viimeksi ja liikkeellä ollaan. Kylläpä se siitä lähtee hienosti. Antaa tulla Kalle vaan. Suora on tie. Aina kaasua. Se on helppoa. Ainakin näin juontajasta kattelle. Päiväkodin portilla ollaan ja siihen pysähtyy. Leikkipaikka on tosiaan tuolla toisella puolella tietä. Valtran kuski tähän ihan etualalle. Kuulutan kohta lisää, koska kisat veto on meneillään. Juha Ylinen, Ford 660. Päiväkodin nurkilla mennään tiukasti eteenpäin. Länttä kohti, Tampere on mielessä ja siihen päättyy. Siellä kierrokset nousee Timon Fortsonissa. Liikkeelle lähdetään. Ville Ranta lähti liikkeelle. Ja siihen päättyy. Ja paikalle. Puhlaan tullin 2018 kilpailuun. Jouni Kirttiniemi ottaa siellä kierroksia. Valmetillaan. No nyt ei tultu ihan niin pitkälle kuin viimeksi. Tiskillä helppo neuvoa, miten sitä vetoa tekisi, mutta en ole itse ikinä kokeillut, että ei ole taitoa tuohon lajiin vielä toistaiseksi. Come on.
kun Kalle vetää, niin tuo Tatiana menee tuossa edellä toiseen suuntaan. Valmistautuu näytösvetomansa. Siitä. Ja pikkuhiljaa lähtee seuraava veto liikkeelle. Eikä Juha Ylinen on 6610, numero 35. Edellinen oli 5867. Samoja suunnilleen. Ja ihan hetken kuluttua